Tässä on suomalainen mies. Suomalainen mies viettää lauantai-iltaansa pelaten tietokonepelejä ja maistellen huurteisen kylmää olutta. Kaikki näyttäisi olevan oikein hyvin. No, siinähän vedetään oikein. Tölkki tyhjäksi asti. Vielä viimeiset loppuryystöt siitä. Noin. Hienoa työtä. Juuri näin suomalaisen miehen kuuluukin toimia. Ei muuta kuin lisää kaljaa koneeseen ja sitten mitä tapahtuu? Mitä? Onko laatikko tyhjä? Entä toinen? Onko toinenkin laatikko? Nyt on katastrofi. Nyt kerää itsesi. Keskity. Jatka pelaamista. Mieti. Sormesi alkavat hikoilemaan. Hei, kaveri. Nyt keskity. Sinun sormesi hikoilevat. Nyt rauhoitu. Älä hakkaa sitä pöytää. Nyt ota ihan rauhassa. No niin. Puhalla vaikka niihin sormiin ja kuivuu. No niin, hei, sulla valuu hikeä otsalla. Nyt rauhoitu. Nyt. Mieti. Keskity. Olutta. Kyllä, hyvä. Noniin, nyt näyttää hyvältä. Nyt vauhtia, kiirehdi. Äkkiä. Noin, sieltä löytyy. Kyllä. Noin, kyllä. Se on jääkaappikylmä olut. Leveä hymy kertoo mausta. Näin viikonloppu on pelastettu. Ja tämäkin jännitystarina päättyy onnelliseen loppuun.